aluksi. Hei iskä, sä voit alkaa käyttää niitä vanhoja puheita. Miten niitä käytetään? Miten niitä käytetään? Miten niitä käytetään? Älä soi! Kulta, miten sitä käytetään? Äiti, se on kivi. Ihmekös tää olikin täällä maassa? Äiti, älä tuu enää ikinä mukaan. Mitä siinä nyt tuli? Miten tää seipaa mun parran? Miten tää kuivattaa mun hiukset? Ne on mun kädet. En mä voinut sitä tietää. Minäkään tiedä.